sitä lunta ruveta satamaan perjantakkipäivän aamun kunniaksi. Lumella paisko. En tiedä minkälaista lillupaa. Taittaa saada sattoa ihan loppumata. Tähän se ranta saitta, kun se ei tälle päivälle. Eilen meni myöhään, helvetti töissä. Alko 12 olla, kun olin pihassa takaisin yöllä. On sitä hommaa nyt tuolla kiinni hommaa. Tämän panohommin pandemian johdosta. Mikähän tässä nyt lähtee? Ai niin, minäpä lähden tuollakään. Käyn vaan kahtomassa niitä uusia energiapuumeja. Yhtenä aamuna ennen kerenä, niin nyt... En jaksana lähteä ennen energiapuuta tänä aamuna, vaan huilasin jo. Mikä auto pian kun... Car is coming. Siinä on Kelfrillä kaivamaan ojaa, se rumppuputki tää. Siinähän sitä on. No ojan jos täyttää, silloin pitäisi se tuohon. Tuosta tai sitten tuoltahan se melkein pitäisi tulla tuolta. Tässä on tämä eka määrä sana, että mä oon viltoon tuolta tullut. Vilton knihki niin tuota. One man make a difference. Siinä on Kelfrillä kaivettu oja. Niin tätähän minä tätä vanhaa tietä. Tuonne minä en ole kuusikkoon lähde vielä. Vähän tätä vanhaa. Siinä näkyy minkälaista on 4-5 hehtaaria tuommoista. Jonkun puun sitä voi napsia pois tuota harven. Tässä ei näe, mutta on tuolla välillä on lumen tuhoja. Siitä lähette vaan masikkoa usuttamaan tuonne meihin. Ja on sitten katsotaan nyt ensi jouluun. Katsotaan nyt sitten. Tässä on semmoisia ruopukoita. Mä oon nimittäin vanha kylätie. Tästä aikoinaan minä ala-asteellekin on. Niin ala-asteelle on 6 vuotta kulkenna tätä tietä. Ja sitten tuota 3 vuotta vielä yläastettakin tätä tietä. Tästä on Little Metsämaan, pieni Metsämaan on kulkenut tuhansia kertoja. Jalan ja pyörällä ja mopolla ja suksella ja jopa joskus autokyyvissäkin. Ja tätä tietä on minä meidän auton kyyvissä ensimmäisen kerran tullut tälle tontille, kun äitin kanssa sairaalasta tultiin. Niin tota. Tai isä haki. Eiköhän meillä silloin Hilman imppi ollut. Niin tuota Hilman imppi on ensimmäinen auto, jossa minä olen ollut kyyvissä. Eläissä. Niin kun itsellisenä yksikkönä tämmöisenä. Niin on ne kätilöt arvelle, että mikähän me tieltä tuli tämmöinen. Paskalla ja tuli perki. Tuo olisi sana pysyä siellä, missä äiti sen mennä takaisin. Joo. No, pientä. Joo, tätä niin raivoisi vähäisin.
että reunoja tästä, niin tota. Lumi on katko. Tässä on pieni aukko tuolla on. Tästä joutaisi tästä reunasta sitten ensi talvena nuo, jos on. Nyt jo tappu, minkälainen talouden myllerys tullut, että ottaako ne puuta, sehän se on nyt. Ja miten se noihin mehtäyhtiöihin vaikuttaa tuo lama, talouden taantuma, vaikuttaahan se jokaiseen, joka ukko. Niin jos nämä ja nämä tienvarret raivois tuosta nyt vielä tänä keväänä tuossa, niin tuota... Nyt vähän sen tulisi vielä energiaa puuta. Niin tässä on hyvä sitten aio tästä. Vuudia olisi hyvä aio. Mä mitenkään voin nähdä tämä kylätie liekkä. Montakymmentä. No varmaan 100 vuotta vuonna on tästä ihan kaiken kulettu tästä kohti. Tämä on kai mitenkään voin nähdä liekkä. Ja sorro on ajettu vaikka mitenkä paljon. Se oli sitä aikaa. Muistan tätäkin ja se 1290, niin tota sillä uutena yhden ensimmäisen kerran. Silloin, kun se perjantai, kun se tuli tuo, se 1290 silloin talloon. Niin tota, sitten maanantaina kouluun niin isä linkos samalla ja minä olin siinä Taavitin kyyvissä. Jäin elävästi mieleen, tässä kohti ajetti. Lämmin, ihmeellistä kun lämmin ohjaamo oli traktorissa. Siihen asti ollut kylmiä koppia ja avokoppia. Niin feels very fine. Very fine automobile. Jolla on kanssa tuokin ryttekö siinä. Sekin siinä on ja kaikki. Tämä kuvio on, joka mennä tuonne, missä on joskus käynyt tuolla allalla, missä on se minun oja. Ja se metsätie niin sanotusti, niin tuota, mennä sinne asti. Tästä on tässä 200-300 metriä ehkä. Ainakin taitaa olla siinä. Se kiertää tuolla laajenee ja kiertää sitten tuonne ja siellä tullaan naapurin raja sitten. Naapurin peräaukko sielläkin tullaan vasta. Niin tuota, tämä on vähän järrempää nyt tiellä olisi, kun tuota, tuolla nyt kuituputteelta vähän sen tulisi tuota pikku tukkiakin jo tie. Ei ihan niin seivästä ole tämä. Niin tuota, tämä, se on sitten, se on nyt luojassa, nyt ei tiedä. Kukka tiiä minkälaista mä muolimaan tallo, se muolimaan männö nyt. Eipä nyt sillä tuolla on, ei oo miljoona koneet, eikä velekoja, niin ei sillä tavalla niin tota. Koska yhden talven koneet seisookin, niin ei siinä sen kummin. Mukava olisi tehdä tietysti savottua, ei siinä mitään. Jos männö, että ei tehtä tukossa, eivätkö puita ota, niin tota, eipä siinä hirveästi ole vaihtoehtoja. Kukka tiedä minkälaisia. Eilenhän tuo oli se, mikä se oli se talousseminaari. Tai tuota, joku talousviisas puhuu telekkarisille aamupäivällä oli. Tämä aika madon lukuja oli. Ja nyt, jos se tullaan vielä se toinen aalto sitten tuosta viruksesta, mitenkä se sitten kyykkee koko maailman talous. On jo kyykännyt ja mitenkä se kyykkee vielä enemmän. Mutta se nyt näkyy sille tiellä oikein osson meikäläiset mitte. Se on vaan katsottava vaan tuota luojan tuota luojassaan on se, jotta mitenkä siellä käy ja mitenkä tullokko mehtejä tehtyvä tuota savottavaa, eikö? Se on vähän semmoista, sitä ei oikein. Mä haitan myös sille mitte, jos se lamaa tullu ja ei mikään vejään, niin ei sille osaa, ei me osata mitään.
Metsäkoneurakoitsijat on varmasti kusessa nyt, kun on vielä huonoja talavia ollut. Hankalaa tehdä, kun ei ole tielläkään lunta eikä ole ollut routoja. Nyt jos vielä tässä puukauppa jämähtää, niin siellä on pojilla, niin siellä on isot velat on. Siellä on kovia velekoja niskassa ja tietysti työmiehiä yrittäjillä on. Ne ei hampaita naurata. Siinä mielessä tässä nyt ei sillä tavalla, jos positiivista ehtii, niin ei tässä nyt sillä tavalla paniikkia ole. Mutta katellaan, sinnehän sen näkyy, eikä sille. Se on nyt semmoista aikaa, että ei osaa kukka oikein kuin kahtoo, vaan ennennäkemättömiä aikoja, kokemattomia. Niin lintu laulaa ainakin niin kuin vanhoina hyvinä aikoina. Nyt lähti pakko. Et ois lähtenä pakko. Oisit vallaan. Onpa mukava iäni.